Mä olen Motka Lannika, mä olen työ- ja yksilövalmentajana täällä Muunion kunnan työpajalla. Meillä täällä työpajalla niin meillä on asiakkaina pääasiassa nuoria ja aikuisia. Meille työpajalle pääsee erilaisilla sopimuksilla, joko kuntouttavan työtoiminnan sopimuksella, tai työkokeilusopimuksella, tai sitten koulutussopimuksella. Meillä on täällä pääasiassa kolme erilaista valmennusyksikköä. Meillä on kuljetuspaja, kierrätyspaja ja fillaripaja. Fillaripajalla meillä pääasiassa huolethaan kuntoutuksen apuvälineitä sekä polkupyöriä. Ja kuljetuspajan päätehtävänä on kunnan sisäisen logistiikasta huolehtiminen sekä meillä on osaksi vahtimestaripalveluiden sopimus LSHP:n perusterveydenhuollon kanssa. Kierrätyspajatoiminnassa meillä on SERRI eli sähköelektroniikkaromun kierrätys sekä metallikierrätys. Eli nuorella, jos on semmoinen elämäntilanne, että on kysymysmerkkiä, että ei oikein tiedä tulevaisuudesta, että ei ole oikein opiskelupaikkaa tai ei tiedä mikä kiinnostaisi, niin meillä tällä työpajalla voi päästä kokeilemaan erilaisia toimintoja, että jos sieltä löytyisi joku semmoinen kiinnostava ala tai tehtävä, mistä saisi vähän niin kuin semmoista potkua siihen tulevaisuuteen. Ja me tehdään täällä myös sitten tutustumiskäyntejä oppilaitoksiin sekä yrityksiin. No, me mietimme nuoren kanssa yhdessä niin kuin tulevaisuutta ja niitä nuoren omia, että mitä hän haluaa tehdä. Me tehdään suunnitelman yhdessä nuoren kanssa. Et siinä on tavoitteena sitten joko työllistyminen tai koulutukseen lähteminen. Että tarkoitus olisi, että nuori ei jäisi niinku tyhjän päälle, vaan että sillä olisi joku selkeä tulevaisuuden suunnitelmat ja tähtäin siihen, mihin hän itse haluaa. Meidän tärkeimpiä yhteistyökumppaneita täällä Muonion kunnassa on Lappia. Sekä yksityisiä yrityksiä on tosi paljon. Että meillä on tosi paljon yhteistyökumppaneita, mutta koulun Lappian toimipisteen kanssa tehemme tosi paljon yhteistyötä sekä monen kunnan yksityisyrittäjän kanssa. Sekä sitten perusterveydenhuolto on meidän yksi yhteistyökumppani, mikä on paljon niin kuin meidän pajatoiminnassa mukana. Yrittäjän kanssa meillä on erilaisia sopimuksia, mutta ne liittyy pääasiassa kierrätystoimintaan. Me hoidamme yrityksien öljy- ja metallikierrätykset sekä lasikierrätykset. Me hoidamme myös kunnan jäteasemien huollot. Viemme niitä puhtaana. Ja meillä on myös ongelmajätepiste, jota me pidetämme auki, sekä hyötyjäteasema. Et meillä työpajalla pystyy tutustumaan työelämään tämmöisessä hyvinkin tuetussa ympäristössä, että nuoren omien voimavarojen mukaan. Hän saa täällä myös mahdollisuuden tutustua siihen ehkäpä tulevaan opiskelusuuntaukseen, mitä hänellä on. Eli siis yksi meidän tärkeimmistä yhteistyökumppaneista on etsivä nuorisotyö. Ja meillä on tosi tiivis yhteistyö. Etsivän nuorisotyön kanssa me kokoonnumme viikoittain. Meillä on varattuna nuorisotilat, meillä on pelaamista, siellä voi vain hengailla. Meillä on myös liikuntasalivuorot varattuna, että on sitten sitä vapaa-ajan toimintaa myös voidaan edesauttaa. Ja me järjestämme erilaisia retkejä. Meillä työpajalla niin minun yksi tehtävä on täällä myös auttaa näissä sähköisissä asioiden hoitamisessa. Ja me täytämme yhdessä työhakemuksia, tehemään CV:tä nettiin sekä käymme ihan työkkärin näitä päivärahan hakemuksia tekemässä ja myös ihan pankkiasioita hoitamassa nuorten kanssa. Miksi tulisin työpajalle? Siksi, että työpaja on hyvä paikka, se on hyvä mesta, meillä on hyvät tyypit täällä. Ja me toivotamme kaikki nuoret tervetulleeksi.